teki. Mistä ainoa, jota kanssa tappeli. Ja sitä toista, joka kahvitunnilla kertoi nähneensä Henikossa isä petoja. Mulla on tästä asti aikaa muutama lappi mammona. Mielin määrin kahvia kuvantaa. Tästä asti aikaa sydän vasta puolilla. Mielin määrin kahvia kuvantaa. Vielä kerran. Mulla on tästä asti aikaa muutama lappi mammona. Mielin määrin kahvia. Mielin määrin kahvia tupakkaa.